Hei kaikille! Tervetuloa Lareinan horoskooppiin syyskuulle 2024. Tänään katsotaan, mitä tähdillä on sanottavanaan jokaiselle horoskooppimerkille. Oinas. Syyskuu pursuaa energiaa Oinas. Käytä se uusien projektien käynnistämiseen. Muista kuitenkin levätä myös, tasapaino on tärkeää. Ihmissuhteet voivat kukoistaa, jos osoitat arvostusta ja kuuntelet tarkkaan. Härkä. Tämä kuukausi koskee sinua itseäsi, härkä. Keskity tavoitteisiisi ja ota pieni askel kerrallaan joka päivä. Vanha ystävä saattaa ilmestyä uudelleen ja täyttää sinut ihanilla muistoilla. Kaksoset. Syyskuusta tulee pohdiskelun aikaa, kaksoset. Ota aikaa meditoinnille ja kirjoita ajatuksesi muistiin. Selkeyttä voi tulla tilanteisiin, jotka ovat tuntuneet hämmentäviltä. Anna oivallusten tulla luonnollisesti, älä stressaa. Rapu. Tähdet loistavat kotiisi ja perheeseesi, rapu. Nyt on täydellinen aika luoda kodikkuutta ja harmoniaa kotiin. Puhukaa avoimesti ja yrittäkää ratkaista vanhoja konflikteja. Sinun emotionaalinen vahvuutesi on supervoimasi. Leijona. Uran mahdollisuudet koputtelevat ovella, leijona. Näytä luovuutesi ja ota aloitteita. Muista kuitenkin kuunnella myös työtovereitasi. Tiimityö on tärkeää. Karismasi avaa ovia. Neitsyt, nyt on sinun aikasi loistaa, neitsyt. Aurinko merkissäsi antaa sinulle paljon energiaa ja inspiraatiota. Käytä se projektien viimeistelyyn ja uusien seikkailujen aloittamiseen. Mutta älä ota liikaa itseesi kerralla. Vaaka. Syyskuu koskee ihmissuhteita, vaaka. Varaa aikaa kuunnellaksesi todella läheisiäsi. Saatat tuntea myös kaipuuta tasapainoon ja harmoniaan. Kokeile mindfulness-harjoituksia tai joogaa löytääksesi sisäisen rauhan. Skorpioni. Tämä kuukausi tarjoaa syvällisiä oivalluksia, Skorpioni. Kaiva syvältä sisältäsi, äläkä pelkää pimeämpiä puoliasi. Se voi johtaa voimakkaaseen henkilökohtaiseen kehitykseen. Sinun intensiteettisi on vahvuutesi. Syyskuu on seikkailun ja oppimisen kuukausi, jousimies. Oletko haaveillut matkustamisesta tai kurssin käymisestä? Nyt on paras tilaisuus. Löydöksesi voivat johtaa uusiin mahdollisuuksiin. Ole avoin kaikelle, mitä maailmalla on tarjota. Kauris. Rakenna vahva perusta tänä kuukautena, Kauris. Keskity työhösi ja pitkän aikavälin tavoitteisiisi. Sinun päättäisyytesi palkitaan. Muista kuitenkin pitää taukoja lepoa ja palautumista varten. Vesimies. Breaking it locked. Syyskuu on sosiaalinen kuukausi, vesimies. Mene tapahtumiin, tapaa uusia ihmisiä ja verkostoidu. Sinun ainutlaatuinen näkökulmasi voi inspiroida muita. Varaa kuitenkin aikaa myös itsellesi ja pohdi omia tavoitteitasi. Kalat. Break. Anna mielikuvituksen virrata, kalat. Syyskuu on täydellinen unelmille ja luovuudelle. Omista aikaa taiteille ja projekteille, jotka saavat sinut tuntemaan olosi hyväksi. Saatat tuntea myös vahvaa hengellistä yhteyttä. Meditoi ja kuuntele sisäistä ääntäsi. Kiitos, että katsoit Lareinan horoskooppia. Toivottavasti tähdet loistavat kirkkaasti teille tänä kuukautena. Muistakaa tykätä ja tilata lisää astropäivityksiä. Pitäkää itsestänne huolta, niin nähdään pian.